15. Valmiina. Oi, että kun on komea askel täällä pienimmäisenä täällä. Ja Matti on siinä turvana. Hyvä Miika. Joo, kuulin. Ei. Ei ole. Ei ole. Niin, tuli ongelmia. Overolla ja kyllä tämä on Miika Tapala Jyväskylästä ja näin Vaalissa tämän kuukan hölkän. Veakko! Päivä! Jo näin, Jaakkokin on maalissa. Se oli kuvas, kiitos kuvaajalle. Kiitos, kiitos. Voitin 22.30 aika. Pistinkö vastatuuli vähän hyydyttää Jaakkoa? Joo, puolimatkassa kanssa. Joo. Neljän kisan kohdalla suunnilleen. Lähdin tekemään ratkaisua. En uskonut, että se riittää, mutta lähdin kokeilemaan. Reitti. Ekat kaksi kilsaa tosiaan. Alamäkeen se oli 3.01 ja 3.03 omalla kellolla. Sitten 2.2 kääntyi vasemmalle sinne hiekkatielle. Tiedossa oli, että siinä on nousuja. Näkyy Anteri eka kilsa 3.01. Sitten 3.03. 3.22 ja se vajaa kiilsa, niin 2.39. 174 oli lopussa toi syke. Siinä se maaliin tulo tosiaan. Ihan mukavasti 55 osallistujaa oli. Ihan kohtalainen määrä. Niin sanotusti pikku ylähölkäksi. Reitti tosiaan menee sille, että tästä tullaan urheilukentälle. Se on ennenkin aika lailla mennyt tätä samaa, mutta silloin ei ollut vielä tätä tartania tossa. Sillä oli hiekkatie aikaisemmin. Päridaalin Mikaelilla on reittiennätys. Pitää vielä tarkistaa, mutta varmaan minuutin jäin siitä, että se on kyllä ihan hurja. Toki silloin kun oli hiekkakenttä, niin täällä olisiko ollut 300 metrin rata, että olisiko 100 metriä. Parikymmentä sekkaa about tullut sitten lisää tähän reittiin, mutta hieno tämmönen tekonurmi nykyaikainen tähän tullut. Täällä on kuukauhylkkä 12.8. Kuurainen reitti menee. Sillä tavalla lähtee tuosta kentältä puolikierrosta. Menee tuonne Saarijärville johtavalle tielle. Reilu 2 kilsaa alamäkeä. 3.01, 3.03 oli tonnit. Sitten hiekkatielle. Täällä on nousua. Tässä neljännen kilsan aikana tein sitten sen ratkaisun. Jätin Jaakon. Tullaan toiselle hiekkatielle. Kohtuutasasta luukutusta. Joo. Sitten tullaan tälle asfalttitielle, pyörätielle. Tuossa on noita nousua kirkon kohdalla. Sitten täällä taas maalia, toi puolikierrosta. Tuossa vielä tulokset tältä vuodelta. Viestin siinä ja tuolla näkyy naisten. Naisten 6.8 tällä hetkellä matka. Eli pikkasen pitempi kuin 6.7, mikä on ollut silloin kun on edellisen kerran ilmeisesti reittiennätys muun muassa juostu. Se
urheilukenttää on pinnotettu, niin olisiko se pikkasen sitten pidentynyt siitä se reitti. Mutta tämmönen juoksu tällä kertaa ja kotian videon tekoon. Moro! Kolmantena Jarmo Kuori, äänekosken hui. 26.09. Ja kuvaaja on.